Otan energiaa, kun mä söin ruokaa. Jännä. Selkeästi. Niin käy. Ja sit kohta sä crashaat. Voi olla. Food crash. Ep. Eni venges. Okei, okay, aalla taas on omeni ainakin. Se meni tommosesta jutusta. Mä löysin Phoenixin. Tapassa, tavi saapuu. Mikä on se muita? Voi vittu, mä asuin omeni 22 mun paskalla spreillä. Täällä on myös Race ainakin. Meillä on Spike. Joo. Kuka teistä ei katso Spike, niin mistä tiedät? No Toastina näkee siihen. Katsotaan näkuu, mutta en pääse sinne Spikelle. Pipuppi. Paprika tappoi. Se on mun 4 shottia tossa ajassa. Aiko siellä oli? Ah niin, entä. Luulin, että se oli Guardianista tai syystä. Mulla oli 10 HP. Se on meijä. Joo. Vasemmän ylhäällä. One enemy remaining. Varusu. 30 seconds left. Voisi toinenkin olla sen dropissa. Ei, se puhuttaa minua. Ei se susunut suhu. Mikä? Ei. Ten seconds left. Sinun tarvii piikkaa, se voisi vaikka lataa. Tässä välissä harjoitella vähän sitä. That jet is all speed, no skill. She's mine. She's mine. Ihan kakkeli. Hei nyt oh. Poppa, poppa. Jääkö sinne? Mitä sä oot? Mitä sä oot tekee? Kyllä sä voit mennä sinne myös saada. Toppa. Okei, okay, mennät sinne kiinni. Quick trigger. Teillä on ainakin jotain. Joo, aave ei kuulu mitään. Hei! Jos sä vaan sprayaat tolleen ympäri se. Tohtina reload. Tuolla aseella. Ei sit tuu mitään. Pysyi paikallani. No ei, ei. They will cower! Mitä mun olis pitänyt? Mä oon pysyä tästä ja tästä. Aha, okei. Tai juosta yksi. Oi ei, puolta otta! Look your enemy in the eye. It helps with accuracy. It helps with accuracy. Oi vittu. Wow. Minähän en saa kunnon aseita ostettua. En mä kää. Ai kumpa tuntuu sillä pukatot? Pappu? Pappu? Mä ajattelin hengailla täällä. Onks Tuomas on kat... näet tänne? Ja mä ajattelin, että on varmista. Vois reissi yhdessä tapossa. Se Reino oli äsken tässä vasemmaan. Ei oo enää. Meimi vaan 18. Ai vittu. Se on silloin oli Vandalin, mä oli Ghost. Onks ne siellä alla siis? Joo. Joo. No, mä oon tullut. Shadows traveling. Last player standing. Oh my god. Go away. Hey, we
reload! Älä ota asetta esiin, eiku puukkoa esiin. Mitä sä oot tekemässä? What the fuck? Sä oot hyppäämässä puukon kanssa alas sieltä. En sentään. We are Valorant. We are fighters. Okei, mulla on ressi. Sä voit kiko mennä sinne salta. Kuolle sinne. Joo, mulla on ressi. Mulla on kans valli. Sitten ressaa sinua kolouseks. Jaa, sinne voi tappaa. That's a good plan. Let us take the lead here. Reloading. Spike down A. Reloading. Get in sight. They're bring them down. For you. They're blind with fear. Reloading. What's that? Oh, minä piikkaan sitten. Nyt sitten kukaan ei kuole. Vähän jahtaa ruusuun hiilasta. Mikä lopattaa? Ei mulla oo hiili vielä, mulla on 5 sekuntia. Mä saan hiilattu sua. Hiila. Jee! Sitten Oomen lähti menee. Oh. Oi Dexter! Mullakin on vieläkin oli. Oi räkä. Mä heitäkään sinne orbin. Sä eikä pystyn kovella, jos sä saat se orbi. Mä ammuin yhden kudin. Reloading. Ei oikein mitään. Silmä tai pöllö. Ei oo. Kauan se mennä. 5 sekunnin päästä. Mä oon kannattaa vissakkaan. Tuo perse tulee. One enemy remaining. Ai vittu, se on puukoika. Mut tavallaan ammuttiin. Mulla oli honorable death, koska mä koitin edes tyhjysä tota pommia sillä aikaa. Mä käytin mun ressin tohon. Toisaas vaan. Ei käytin multi, mut sit mut ammuttiin. Which was kind of embarrassing. Mut sammuttiin. Mä en tykkää siit kohdat, mistä se isku. Aha, no mihin sä haluut, että mä en seisoo? Kerro mulle ne veen. Meni tota zipline pitkin. Sä otat ulti, sulla on lähempänä muu. Eikö sulla ole ulti? Mitä vittu? Saattaa tulla B:lle. Tai A:lle. Vai jäljitä koko soitin lyhyeksi. A:lla. Mä kuulin kun juoksi. Täällä hiippailee, se vaan vettä ysiin. Vaan mä menin sit zipistä. Niin, siitkin kuuluu ääni. Vittuu varmasti. Tyhmä Reino. Kummalla niistä on pommi? Miksi on aina Reino? Aa, 124 Reino, se saa imettyä musta. Reino tappaa kaikki. What
Okei, okay, ainakaan Phoenixille, koska Phoenix ei ainakaan plantunut alle. Spike planted. One enemy remaining. Phoenix on täällä myös. Sitten mä juoksen. Not anymore, though. Ota vaan. Kato, puhuu hienoa, kun puukkaskin. Siinä on tommoset tassut. Toybeanit. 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 Mullakin on sellainen. My power does not end. Ask for aid. Toybeanit. Toybeanit. Beautiful. Absolutely beautiful. Oh, wonderful. Very those skinky beautiful. Bastards. Oh, those skinky, skinky bastards. Mitä te ostatte? Ostaks mä aseen? Oh. Lintikka jo! Mä sanon vaan pyytää, mä olisin voinut ostaa, mutta mä enää osta sulle. Oh shit, taitaa olla alle tulta tireissi peissi. Onko okay, se valmis? Mä vaan ove. Onko? Me vaan. Vasemmaa. Tu sä blokkaat. Aaaah! Sori! Miks sä rupesit lataa tossa? Okei, okay, ihan ok. Sä blokkailit mua, kun sä vaan pysyis vaan paikoillaan. Mä yritin lopuksi väistää sua, mut sit me mentiin vissiin samaan suuntaan. Last player standing. Se on siellä kauempaa tuolla. Ah. Sulla on Phantom, näistä ehkä tappanut sen. 10 seconds left. Olis pitänyt ruusukas stunnaa sinne vasemmalle, käyttää niitä abiliteja tai käyttää jotain abiliteja. Kyllä saa myös oven auki, heittää siitä abiliteja läpi. Ai saa? Joo, niin tarvitsee välttämättä itse piikkaa. Miten mennä B-lle itseasiassa? Urallaa. Meneekö sä toweriin? Okei, okay, et mene towerista, mene toweriin. Alexa, stop! Alexa, buy everything. Hier. Hier on A. Joo. Se on niinkin Reina siitä, mä tein se kyllä ihan clear. Niinku hier. One enemy remaining. Mä lähtenyt menee. Oho. Sweet dreams, asshole. We dream pa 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 ra. Para pa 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 pa. Voisko ne luovuttaa? Hei, that's kind of... Kaikki vaan lähti vittu. Mä olin vielä niitä level 0 smurfeja. Meneekö vaan puukottaa niin, et pukko on niin täräänny? Vaikka mulla onkin loppi, mä olis menettää tätä. Ei se oo varaa ostaa tätä uudestaan. Mä en tappanut vähän aikaa ketään, mä en myöskään nähnyt vähän aikaa. Sitten kysyy, että are you sure you're doing about JFF? Fa fa fi fa fu fa fa. Ne ei osaa luovuttaa. Joo, yeah. Mä olin kuullut tos. Joo, 3 ulti orbitaan. One enemy remaining. Hei! Se puukot. Enemy and attackers gone.
Kiva tulti olla. Aaaaah! Kaikki tästä. Mä kuolin sille puukalla. Niin se meni. Nyt se katos. Nyt se on siellä. Se menee sinne A. Mä yritin puukattaa sitä. Puukattakaa. Ok. Saanko joku menee eikä mulla... Mulla on poppi. Nyt sä vajat ruus ottaa sen puukon esiin, jos teillä oli tarkoitus puukottaa sitä. Missä se on? Se lähti. Ah, se on täällä! Näkeeköhän se mut tän laatio takaa? Aha, me piti puukottaa sen. Sori. Se on tuonne hiipisen taaks. Make their fear your weapon. Niillä on enää vaan yksi jätä. Hei, vähän sää. Mennäänkö mä sanoa? Ai. Siellä on varmaan joku viittu viis ulti-orbi niitten spawnus. Yritetkö ulttaa tästä sinne? Embarrass them. Ylätyn. Onko se spawni vai teillä on sprikkel? Joo, tää se on. Puukonkaan. Mä yksitellen, niin se on reilupaa. Ok. On vapaa vissille. Kokee tostiin. Erava. Miten toi on? Mennään yksitellen, niin se on reilu. Se ei kyllä siltikään reilu. Reilun paha, mutta ei reilu oikein kyllä. Reiluus on kyllä kaukana. Se pitää voittaa beast. Yksi menee yksi life fightiin putkeen. Mennään yksitellen, niin se on reilu. Me ollaan ostamatta armoreja ensi kerran. Okei. Okay. Mä en kuolla. Mä en voi. Ja se kyllä vaikuta, kun se tekee 75 per puukotus. Yeah. No mulla on nyt light shieldit, kun mä en saanut noin nyt. The hunt begins! Mitä vittu, se puukottaa varmaan vitun nopeeks se ulti pää? No niin, anta mennä. Go for it. Voitin sen. Voitin sen. Ei! Ei, kun yks kerrallaan tietysti. Mä vaan voitin sen. Mä oon puukkomäster. Lucky them. Hei. Mennään vaan puukon kanssa, kyllä se voittaa. Kyllä se on reilu. Kysytään sitä. No aika toksista. Käyttäytymistä tuollainen vappu. Kyllä se nyt tietää. Hän on pro. Eikö se osaa kirjoittaa se? Sitten voi olla, jos se laittaisi tonne all chattiin. Se saisi kirjoittaa sinne. Varmaan kirjoittaa team chattiin niin. Niin roukka! Se voitte nyt sanoa sille, että paina. Move! Ei tiedä mitä pitää päätä. Ja sit se vaikalti. Paitsi vaan vielä one life fight. Miks se tääl? Se ei ollu tääl. En mä jaksais laittaa tää. Täällä! Enemy I found! Sä hävisit sinne. Oh shit. Mä hävisin. Näytä sinne. Oh! Se hävis. Mä oon mä en voi näyttää sille. Mä voin näyttää vielä. Ok, mä oon majuni. Tässä silloin toi ulti se hiilaa joka kerta. Mä tein sitä damaa siihen. No niin. Se ei puhuta. Sä varmaan haluu hävitä nopeemmin. Mä luulen hävitä. Mä voitin sen ulti jostain. Well, that was a weird game. Se oli 2-8. Hei, se ei ollut mikään ova. Tai turbo nova. Noni. Korkeampi leveli kuin Ruusu ja Kerttu. Eli Ruusu sanoi, do you want to continue? Mun mielestä on ihan leikin kysymys. Ei oo. Aika toksista käyttäytymistä tuolla. No en mä tiedä. Eikö oo?
Ei voi oo toksista. Sulla on kai vissiin vähän vääristynyt käsitys siitä, mikä on toinen. Mä kyllä tiedän, mikä on toinen. Ai, prinsi se on! Mä kyllä tiedän, mikä on toinen. Sä oot jo bännit vittu ekalla viikolla. Oikein. Jos ei osaa käyttäytyä. No. Play a game, mut A on isolla kirjoitettu. Niinku play a game, mut A on myöskin isolla. Mä menen kattoo sitä, mikä ihme Sentinel härväkkä se oli. Tää on tää. Relic of the Sentinel. What the heck is this? Tää on sika hämäävä, kun tuo aseen ottaa esiin, kun tuo on niin iso. Täällä on tämmönen Borderlands baseball batti. Tää on ihan sika hämäävä, kun tähän tulee tämmöset tekstit aina kun lyö. Prosperity. Match found. Jos ostaa tuon Prosperity, niin saa periaatteessa kaksi miekkaa. Mitä?